Mä ajattelen, että mä en ole niin valtavan mielenkiintoinen, että silloin kun ihmiset kirjoittaa esimerkiksi mun tekemästä jutusta tai jopa musta netistä, että ne oikeasti puhuisi musta. Yleensä kun ihmiset kommentoi sua tai sun tekemiä asioita, niin ne oikeastaan puhuu enemmän itsestään ja omista traumoista ja niistä asioista, mitkä niille itselleen on vaikeita. Mä jotenkin ajattelen, että keskimäärin me ihmiset muutenkin pohditaan, että muut ajattelee meitä paljon enemmän kuin mitä ne oikeasti ajattelee. Jos joku vilkaisee kaupassa, niin se ehkä ajattelee ihan hetken aikaa mua. Sen jälkeen se miettii, että lämmittäisikö se maksalaatikkoa vai makaronilaatikkoa iltapalaksi.